Retaleet ovat jälleen kerran saapuneet Oulun PTV-gymille. Luvassa useita ennätysnostoja sekä ultimaattisen lihaspumpin esittelyä. Mukana on myös asiaan kuuluvaa öyhötystä sekä epämääräistä keskustelua. Mutta kivekset ruumipenkkiin vai kuparis on? No niin, täällä ollaan. Täällä on kameramies paikan päällä ja Meikä poi. kaikki löytyy täältä. Ja Moro moro. vähän syyä ja lähdetään salille. Niin voinko minä harkkailla? Mulla ei omaan koti. Kiitos. Eelin tekemä pizza. 3/5. Vähän mauton mun mielestä. Aika karuja. No mitä 2/5? Aika rankka jätkä. Aika paskaa. Joo, niin penkkiä ja Mise tekee kaikki maksimit ja mitä me tehdään sitten? Penkkiä ja olkapäittäjiä ja Sulkia lihasta ja... What do you mean by that? Se on kyllä Sitä on tärkeää. Don't skip. Mulla on legenda paita päällä tänään, kun reenatessa tämä on ollut 90-luvulla, niin mä oon ollut semmosella herralla reenipaitana, joka on voittanut Euroopan herkulliskilpailuja. Tää nyt kunnialla kannetaan päähän. Joo, noin. jätkän bulkkia. Ei oo. Mitä siellä on sipsiä? Mä en tykkää muutenkaan edes sipsistä. Niin just. Tai yksi ainut... Mikä tuo juustonaksopussi on tuolla päällä? Mitä? Oli muuten jumalauta jo silloin toissapäivänä 16 tuntia autolla. Mä tein siinä samalla yhden Suomen ennätyksen. Ainakin 15 tuntia sitä matkasta ja mä kuuntelin pelkkää ponkkia. Lopussa oli pakko vaihtaa, ei se voi enää kuunnella sitä. Vaihtoi hardstyleen sitten. Mutta kivekset ruumipenkkiin vai kuparis on? Jos jompikumpi pitäisi valita, niin kumman ottais? Siis tuo on ehkä toinen oli? Siis kivekset ruumipenkki, kuparis on. Se on se kuparis on tehty sonni. Nuotio siihen alle, se alkaa kuumenemaan. Sä saat sillä ite siellä kuparisonnin sisällä siis. Ihan sillä ahingossa, se alkaa kuumenemaan se koko vitu sonni. Sun iho alkaa hitto tarttua niihin reunoihin kiinni ja sä hitto... Niin, sä sulaat sinne hiton kuparisonni. Niin. Ja toinen oli kivekset ruumit. Niin. Me ei kattais molemmat yhtä aikaa. Molemmat yhtä aikaa. No pain, no gain. Kyllä se on se ruumipenkki varmaan, kun siinä kumminkin siitä selviää ja siinä todennäköisesti lähtee tajuu niin jossakin ensimmäisen 10 sekunnin aikana. Kyllä se on ruumipenkki. Niin tännehän meillä on se. Niin, maksimi. Kuinka on kestä? Kameramies oli taas viimeisenä paikalla. Se oli Mise, joka tuli. Misehän se viimeisenä käveli. Please help me. Kuparisonni meillä. Mise käveli Kuparisonni testiin tänne. Kuparisonni maksimi. Joo. Olisiko meillä 1000 tilaa spesiaali kivekstra ruumipenkki? Joo, jos kameramies suostuu tekemään ensimmäisen. Siis enhän minä. Se on joku teistä. No, se on jompikumpi teistähän se on, kun te ootte niinku näitä staroja siellä. Ei, kun vierailehan se pitää. Niin. Otetaan joku uusi, joka... Ei coachit pelaa. Nimenomaan. Joku uusi, joka ei ollut meidän videolla. Haluatko tehdä yhteistyövideon meidän kanssa? Ja iskettää sen kivekset ruumipenkkiin. PT Vatanen. PT Vatanen, I challenge you. Hännän nousu. Koko viikon syönyt juustonaksuja, niin jaksin. Se on vaan pelannut Mortal Kombatia, vai mikä se oli se peli? Mortal Kombatia me on pelannut. Syönyt siellä sipsejä ja ohjain tuossa mahaan päällä. Navasta vaattanut siitä. Ja kato tärisee jalka, kun oottaa niin paljon, että pääsee kotiin syömään juustamaksi. Mutta joo, lähdetään salille niin. No isä. Muuten. Juma! Nice karvat, YouTubera living. No niin. OVPR. Tää se emee. Autolla. Elää perkele, kääntää meidän autokin kyleen. Tämä on kyllä semmonen kippo, että... 15 tuntia. Joo, tämmöstä musiikkia mä kuuntelin 15 tuntia, kun mä ajoin sillä autolla toissapäivänä. Oikein hyvä. Alako tää vähän maistuu paskalta siinä 15 tunnin kohdalta?
Sitten sitä särtti sitä tuosta. Eikö se tuosta? Iso tuossa. Joo. Onko tästä salin sisällä? Pitääkö sitä Ollaan saavuttu tähän pihalle. No niin. Nyt lähdetään toimitukselle. Niskaa jännittää, se on ollut turpa kiinni koko automaatti. Se on koko matkailu hiljaa, eikä puhunut mitään, kun sitä kuuluu. Ihan niin turpa kiinni. Nouseeko ennätykset? Kaikista eniten jännittää se, että Naken kanssa puhutte, että jos ei joka nosto saa tuota PR ylös, niin se kutsuu mua koko loppuelämän Miisuksi. Miisu. Meidän tämän päivän vieras, tai Eeli ja Lepaakin on vieraita, mutta täällä on vielä yksi vieras meillä. Morjesta. Kuka meidän? Saku laittaa tänään kyykkytangot soloon. Yes. No niin, ekanahan meillä on penkkiä vuorossa. Paljon se Mise nostaa sen? Se on vanha PR ennen tätä ohjelmaa oli 105 ja ehkä semmonen realistinen voisi olla 115 tänne. No niin, se on ihan hyvä tuolla. Mitä kryptoniittia se yskii ylös? Täältä pullosta tulleena on kryptoniittia. Se on kyllä testomeini. Meillä nostetaan ihan hävyttömän monta PR tänään, kun täällä nostaa niinku Eeli nostaa penkki PR, Mise nostaa 3 lajin PR, Saku nostaa 3 lajin PR, sä nostat PR. Ainahan PR. Meillä on vaan hullu. Yhtä juhuu. Ja sieltä. Ja Saku ottaa tänään 200 ja siitä ei oo mitään puhetta. Aivan hemmetin kevyyttähän tuo. Ei tunnu missä. Nimenomaan. Ja siellä kevyt on. Se jäi tohon kevyt. Nousi se 115. Perkelee. Ihan ito. Ylös on! Lyönnä! Yes! Joo, viimeksi meikä meinas pyörtyä, niin nyt on safkaa mukana, niin jospas tää nyt jaksis. Mikä täällä kun reeni vasta alussa ja jätkät on tullut jo syömään kesken reeni. Nää on pitkiä sessioita. Ja täällä toinen jätkä syö kylmällä. Mulla on mikro. Onko se? Joo, se on kyllä bonnapetit. Joo. Niin. Tää jauhelikkaa ja makaa ryyssiä. Nyt vähän. Mä oon dieetillä. Iso mies.
Ui saatana.